Ja nyt jatkuu Mauriliiton talopostaus. Tämä ei missään nimessä ole mitään sisustuspostausta, mutta kunhan esittelen, minkälaista meillä on. Eli tässä tullaan alakertaan. Ranskassa ei yleensä olekaan eteisiä. Eli tässä on meidän sisäänkäynti, meidän vintage laatotus, josta me ollaan hyvin ylpeitä. Ja sitten meillä on keittiötä erottamassa muusta olotilasta tällainen jääkaappi mikropylväs, joka oli arkkitehtiystävän keksintö. Ja siinä on kasvi päällä ja toimii aika hyvin tilan jakajana. Sitten meillä on tällaisia tunnelmavaloja, ei jouluvaloja, vaan on koko vuoden pientä värivalastusta. Ja leluja on joka lähtöön. Tästä näkee meidän vanhalle terassille. Pojat on pihalla leikkimässä. Siellä on meidän kirjahylly. Meidän Arizona Dream Gala. Ja tässä on meidän ruokahuone. Marimekko Vahaliina on kovassa käytössä. Ja tässä on se kuuluisa valokuvataulu, josta löytyy yksityiskohtia aina kun joka kerta melkein uusia kun katsoo. Ja sitten on keittiö, baarikeittiö. Tuollaista. Ja sitten tästä ruokahuoneen ikkunasta näkyy myös tänne uuteen Vilpolaan, jonne ostettiin just uudet kukat tähän ikkunalle tänään. Ja sitten tässä on meidän tää uusi siipi. Talo laajennettiin juuri ennen Kuopuksen syntymää. Ja tästä tullaankin heti talon keskipisteeseen. Tässä on tietsikka. Lasten lelukori taas vaihteeksi. Ja leluja on sohvalla, sohvapöydällä ja vähän joka puolella. Ja tästä pääsee tänne Vilpolan terassille, jonka jo tunnettekin edellisestä videosta.